Turismo, mitkä ekat fiilikset kopista? Joo, aika makee. Tää on aivan äänetön äänirsetty tila ja tuuletus toimii, ei pidä ääntä. Ja ihan mukava istuskella täällä. Täällä voi olla niinku avokonttorissa ja olla täysin niinku omassa tämmöisessä hiljaisuudessa. Näkee kyllä mitä ympärillä tapahtuu, ei kuule, mutta ei kuule myöskään muiden pulinoita siellä. No niin, tällaista me tarvittiin tähän meidän älytoimistoon, että tässä on älyä, että tuotteen pörissä seisaltaan kevyesti 25% teholla silloin, kun ei ole ketään paikalla, mutta heti kun tänne tulee, niin se pistää täyden höngän päälle ja aina raitis ilma. Hyvä, eiköhän me aloita palaveri. No niin. Hyvä, no niin.